Italialaiskirjailija Elena Ferrante on kirjoittanut maailmanmenestykseen päässeen kolmiosaisen teoksen Napolista. Tämän ensimmäisen osan nimi on Loistava ystäväni, ja tässä kerrotaan kahden nuoren tytön ystävyydestä, joka säilyy läpi elämän koettelemuksista huolimatta. Ystävyyttä on käsitelty myös tietokirjoissa. Arja Mäkinen on kirjoittanut kirjan Meidän kesken. Tässä on haastateltu eri-ikäisiä naisia ja tutkittu, miten heidän ystävyyssuhteensa ovat kestäneet erilaiset elämänmuutokset, avioitumisen, lapset, työelämän kiireet ja miten ystävyys pysyy tai miten se voi myös rikkua. Dalai Lama ja Desmond Tutu keskustelevat tässä Ilon kirjassa ystävyydestä, rakkaudesta ja hyvästä elämästä. Lasten ja nuorten kirjoissa ystävyydellä on erittäin suuri merkitys. Tracy Corderyn kirja Juuri sopiva kahdelle on hyvä osoitus siitä, kuinka mukavaksi elämä muuttuu, kun löytää ystävän. Ystävyys voi olla myös ei pelkästään ihmisten välistä, vaan myös ihmisten ja eläinten välistä. Tässä on hyvä esimerkki tutusta kirjasta Poika ja Ilves. Tästä on myös tehty elokuva. Kirjoittaja on Ville Suhonen, kirja Poika ja Ilves. No siinäpä taas pieni lisäsatsi mainioita ystäväkirjoja. Digillä. Digidyy. Ei mikään näköislehti.